Mä toivon kaikille oikeudenmukaisia mahdollisuuksia oppimiseen oppilaitoksissa, työpaikoilla ja arkielämässä. The best gift would be to be more curious, like when we were kids. We need to ask more questions why and be open to possibilities. Ren luft. Både vi själva och vår planet mår mycket bättre om vi lyckas minska våra utsläpp. I would say a sense of understanding. For my research, of course, this is important. And for the world, more of understanding with empathy towards each other. Mä toivoisin kaikille maailman ihmisille täyttävää, ravitsevaa ja maukasta ruokaa ja mahdollisuuden puhtaaseen juomaveteen. A world free of disease so people could live happy and longer. Yliopistolaisena toivoisin osaamista, tietoa ja ymmärrystä ratkaista maailman ongelmat. Jag önskar världen ömsesidig respekt för olikheter och inkludering i alla mellanmänskliga relationer så vi kan uppnå social hållbarhet på vår planet. Toivon maailmalle joululahjaksi rauhaa ja yliopistolle yhteisöllisyyttä. I wish that in the world there would be cities which are more equal, more affordable and more sustainable, especially in relation to cultural life and education. Merry Christmas! Hyvää joulua! Hyvää joulua! Merry Christmas! Srushti suu!